No niin, morjes. Se olisi nyt perjantai. Tuli just tuossa aamukahvit vetästyä. Ja tässä nyt vähän niin kuin sillä lailla heräillään vielä. Ja tosiaan niin nyt ollaan sitten ihan kotosalla, niin kuin varmaan kuvasta näkyy. Mä olin maanantaina nyt tonne työpaikkaan yhteydessä ja kerroin nyt tästä meikäläisen tilanteesta. Ja nyt on sitten taas vähän kaikki asiat sillä tällä hetkellä katkolla niin sanotusti. Mä en tiedä yhtään mitä tulee tulevaisuudessa tapahtuu. Että semmoista aikamoista epätietoisuutta tällä hetkellä ilmassa. Mutta eiköhän näistä nyt selvitä sitten jo. Meikäläinen nyt saanut nukuttua noita univelkoja pois. Mä oon muuten nukkunut nyt yllättävän hyvin tämän viikon. Ei oo tullut mitään niin hämäri unia. Tai sitten yöllisiä heräämisiä. No viime tai eilisiltan kun yritin tai menin tonne sänkyyn. Mua väsytti ihan vitusti, mutta sit muu net katosi yhtäkkiä, kun mä olin tonne päässyt. Ei mulla niinku päässä pyörinyt yhtään mitään ajatuksia, mutta olisi pitänyt mua hereiltä ja muuta. Mulla vaan yksinkertaisesti unet katos. Ja sit toi unen päästä kiinni saaminen, niin meni sitten aika myöhäisellä, mutta. Ei kai sit siinä. Nämä oireet, mistä mä puhuin tuossa viimeen perjantai-videolla, niin niitä nyt ei ole enää ollut. Tämä ahdistuskin alkaa niin kuin pikkuhiljaa tästä, ainakin se isompi laantumaa. Totta kai tämä epätietoisuus sitten, niin se nyt ehkä vähän mietityttää vielä, mutta. Joo, tilanne on nyt sitten tämä jo. Tänään meikäläisellä pitäisi sit soittaa tuolta terkkarista joku herra, iso herra. Oliko se joku ylilääkäri tai joku vastaava, missä sit puhutaan. Tai mä ajattelin kertoa sille tämän tilanteen. Ja sit katsotaan näitä lääkityksen nostojuttuja ja vastaavia. Mä en nyt muista, että oliko se 12:30 vai 12:30, kun sen piti soittaa tai pitää soittaa mulle. Mutta mä pidän nyt puhelimen hollilla ja kattelen, koska soittoa tulee. Mä todellakin toivon, että sitä kanssa tulee. Mä en oikein noihin luota. Koska mulla ei nyt tällä hetkellä ole hirveästi puheaikaa varaa tai niin kuin mahdollisuuksia ottaa siihen suuntaan yhteyttä. Siinä on kyllä soittopyynnöt lähetetty ja sieltä on luvattu, että muhun otetaan yhteyttä tiettynä ajankohtana. Että jos nyt tämän kerran sit luottaa siihen, että nämä hommat oikeasti luonaa ilman, että tarvii niinku itse alkaa hätyyttelemään. Mutta joo, mä oon tosiaan vähän vielä sillä tokkurassa. Mä herätin itteni suht ajois just sen takia, että se olisi aika vittumaista sitten niinku puolunessa. Kyllä te varmaan tiedätte, kun puolunessa yrittää jotain tärkeitä asioita hoitaa, niin sit tulee aina niitä systeemeitä, että esimerkiksi puhelun jälkeen tai tapaamisen jälkeen tulee mieleen, että ai perkele, mun piti puhua tosta kiutusta ja se unohtui nyt ihan täysin. Sen takia ajattelin tässä nyt itteeni vähän niin kuin yrittää herätellä tähän maailmaan. Vaikka karu totuushan on se, että mä oon niin kuin oikeasti henkisesti alan heräilemään vastaus noin 4 ja 6 välissä, joskus illalla, hyvällä tuurilla. Joskus menee 8:aankin. Yö ja ilta ihminen kun olen, niin minkäs teet, mutta nämä asiat nyt on vaan hoidettava sitten ns. Virka-aikoina, sillä ei oikein mitään voi. Eikä siitä nyt parane alkaa paasaamaan sen enempää.
Mutta mitä mun nyt piti tähän vielä sanoa? Nyt meinas taas tulla tää aspekti, että vittu kun mun piti puhua siitäkin ja sit se unohtui. Mulla muuten käy aika monissa videoissa tää sama juttu, että mun on pitänyt puhua jostain asiasta, sit se on unohtunut ja mua on vituttanut jälkeenpäin. Mut mä en nyt ihan periaatteestakaan halua alkaa mitään käsikirjoituksia näihin videoihin tekee, mistä pitää puhua ja mistä ei, koska siitä tulee jotenkin niin vitun teennäistä. Niin kuin ulkoa opeteltua systeemiä, mä en niin kuin oikein, ei oikein napostele meikäläiselle näin tommonen systeemi. Niin sitä piti sanoa, että ihan jees ollut nyt herätä sillä, että jos saman tien tarvinnut mennä vessaan kyökkimään, eikä ahistanut niin saatanasti. Että ne oireet on nyt niin kuin ainakin toistaiseksi kadonnut. Ja ne, jotka ei tiedä tai ole katsonut mun edellisiä videoita, niin voin kertoa, että kyse ei ole nyt mistään krapulasta tai vastaavasta ollut, vaan ihan siitä, että mulla on ollut niin koko ajan kotioloissa, varsinkin aamuisinkin, viime viikolla varsinkin oli, niin semmoinen pieni paniikkihäiriö päällä, mikä sitten aiheutti noita fyysisiäkin oireita. Mutta niitä nyt ei ole kyllä enää ollut. Ja muutenkin sillai suht lepposaulo. Ja huomenna sit varmaan ehkä, jos kaikki asiat menee niin kuin on suunniteltu, niin pitäisi mennä tuonne Kokemäelle jeesailemaan taas äitiä ja isäpuolta tuollaisten teknisten asioiden kanssa. Sitten yksi DVD pitäisi heille polttaa tossa noin, mutta se on nyt sillä lailla valmiin, ettei mun tarvi muut kuin heittää sen levylle ja se on sit sillä selvä. Joo. Tonnekin lähtö sit on sillä lailla suht aikaisin, jos se vaan toteutuu, mutta ei kai se haitanne sitten. Mä oon saanut itteeni muutenkin sillä lailla ihan ihmistä, jos nyt nukkuu. Vaikkei mulla sillä lailla mitään pakollista aktiviteettia ollutkaan. Niin. Mutta mua häiritsee toi Jeliksen kuoputus tuolla. Mulla menee ajatukset ihan sekaisin. No hyvä, että käy laatikolla kuitenkin. Niin ja se piti sanoa, että toi mutta Lidlin lahjakortti olen testannut, mutta valitettavasti mä en muistanut yhtään videokuvata näistä systeemeistä. Et kun mä tulin kotiinkin, niin mä laitoin sit ostokset suoraan jääkaappiin. En viittinyt sitten alkaa niitä enää sen jälkeen esittelemään, mutta sen verran pakko sanoa, että kyllä ne on ihan hyötykäyttöön mennä, toi lahjakortti. Että ei ole niin kuin ostettu mitään semmoista turhaa tähän rahatilanteeseen nähden, että no ellei nyt näitä pröökin juttuja lasketa, mutta mä en nyt lasken ne sillain meikäläisen aika lailla peruselämiseen kuuluviksi, koska joo, se on todella turha tapa, mutta siitä on tullut kuitenkin meikäläisen niin arkipäivää tässä vuosien varrella, että mutta ei ole muuten tullut kyllä sitten törsäiltyä mihinkään niin kuin ei ole mitään heräteostuksia tullut tehtyä tuolla rahalla. Ja sieltä tuli sit sankari. Elvis on aina niin hyvällä ja virkeä päällä heräämisen jälkeen. No niin, nyt tulee selfie. Niin. Välillä oikein harmittaa, kun itse on semmonen mörrimöykkä. Ettei oikein jaksa sosialisoitua, mutta ei kai siinä sitten. Elviksellä muuten taas karvanlähtöaika. Vittu sitä tulee, kun sitä rapsuttelee, niin on käsi niin kuin ihan karvas. Mun pitäisi jostain kaivaa toi Elviksen harja. Sillä on semmonen kiva vauvaharja olemassa tuolla noin. Niin pitäisi alkaa harjailemaan häntä. Mutta joo. Niin ja sit tosiaan toi lahjoituskattila. Se on nyt tossa ja se on testattu pariin kertaan ja asiansa hyvin. Eli helvetin muinen kiitos. Tai niin kuin edelleen siitä. Enkä onnistunut myöskään pilaamaan sitä mitenkään. Että silläkin on tullut käyttöä. Ja
tuli tarpeeseen kyllä. Täällä on pikkusen hiivaset aromit nyt tässä kämpässä. Ne tulee tuolta. Siellä on meikäläiset viikonlopun taikasopat valmistumassa. Mutta silti pakko vähän raikastaa tätä ilmaa. Toi hiivan lemu ei oikein meikäläistä napostele. Mutta tosiaan katsotaan nyt, mitä illemmalla tapahtuu. Noihin taikasoppiinhan ei vielä kosketa tähän aikaa päivästä, mutta saattanee olla, että illalla sitten taas tapahtuu jotain jännää liven muodossa. Tai illalla, illemmalla. Mä nyt tiedä, jaksaks mä ihan iltaa asti odottaa, varsinkin kun pitäisi saada itse sit suht ajoissa sänkyynkin. Mutta joka tapauksessa, jossain vaiheessa, kun se fiilis iskee, saattaa jotain striimin tynkää tulla. Ajankohdasta en tosiaan tiedä vielä. Mietin, että sitten kun on soittosysteemin saanut hoidettua, tai miksei ennen sitäkin, niin voisi vähän tätä kitaraa rämpytellä. Ja nyt on vähän semmoinen fiilis, että voisi tosiaan, voisi jopa lähteä. Nyt alkaa vähän niin kuin nämä innostukset harrastuksiakin kohtaan nousemaan. Mutta en tiedä, onko nyt tältä erää mitään se ihmeellisempää. Mä en muuten muista, koska mä oon viimeksi kuvannut videon niin kuin tähän aikaan ja näin pian niin kuin aamukahvin jälkeen. Mut nyt sitten näette, kuin pihalla meikäläinen oikeasti on. Sen pari tuntiakin heräämisen jälkeen vielä. Niin, ja se piti vielä sanoa. Tää menee nyt ihan iloiluksi, kun mä oon 10 kertaa, joten video varmaan ollut lopettamassa, mutta meikäläisellä on nyt taas kokonaan unohtunut nämä meikäläisen tulevaisuuden suunnitelmat, kun oli puhetta siitä, että mä joskus lähtisin vittuuseen täältä Harjavallasta. Nyt taas noi unet muistutti meikäläistä tosta asiasta. Mä näin viime yönä unta, että mä asuin jossain isommassa kaupungissa, oliko se taas se Tampere. Mä olin menossa sitten K-kaupassa käymään, koska siellä oli olut tarjouksessa, kyllä aika noloa. Niin mä lähdin sitten liikkeelle ja pyörällä. Mut se oli vaan hauska juttu, että siinä oli tosiaan apupyörät. Ja niiden kanssa sitten sotkottelin menemään iloisesti kohti kaljakauppaa. Ja silloin oli kesä ja kaikkea ja ihmiset kyyläs ja mä en välittänyt yhtään mistään mitään. Mä vaan morjestelin niin suurin piirtein, että terve. Todella hämärä uni. Mutta tsekataas nyt tämä vielä. Kevät tulee, saatana. Paska kevät. Vittujen kevät. Niin no sinä tykkäät. Eipä kuule suokaa enää naurata sitten, kun kämpän lämpötilat nousee taas yli 30. Elviksellä on onneksi muuten kesän varalla toi viilentävä alusta tossa edelleen. Se pääsee nyt sentään vähän vilvoittelemaan. Mutta ei kai tässä hei nyt oikeasti se enempään. Katellaan nyt taas, mitä tulevaisuus tuo tullessaan vai tuoko yhtään mitään. No joo, palaillaan asiaan. Moro.